Hyvää päivää. Minä olen Tuomas Soukka ja tämä on Terva TV. Satiirinen keskustelupaneeliohjelma suorana Oulun ammattikorkeakoulun studiosta. Ja tänään me vaivataan taikinaa nimeltään kunta- ja aluevaalit. Varsinainen vaalipäivä oli toissapäivänä ja meillä on tänään täällä herkullinen korillinen asioita käsiteltäviksi. Jotta tuplavaalit itsessään eivät olisi tarpeeksi sekavat, käsitellään niitä vielä niin valtakunnallisesti kuin paikallisesti täältä Oulusta. Vakkaripanelistina meillä on jälleen Tero Kemppainen, musiikkipedagogi ja esiintyvä muusikko. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Miten olet asennoitunut näihin päivän teemoihin? Hyvin. Jätin äänestämättä ja nyt kritisoin vaalitulosta. No ei itse sikseen. Mä olen hyvällä asenteella. Mukava päästä keskustelemaan erilaisten keskustelijoiden kanssa ja saada varmasti hyvä pöhinä aikaiseksi. Mahtavaa. Vierailevina panelisteina meillä on kokoomuksen varavaltuutettu Teija Ruokamo ja keskustan valtuutettu Markus Kuotesaho. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Teija, ensiksi onnittelut varavaltuutetun paikasta ja kokoomuksen vaalivoitosta Oulussa. Jäit varasijalle näissä vaaleissa. Onko jotain, mitä tekisit toisin? Tämä oli oikeasti erittäin hyvä menestys. Että mä oon tosi tyytyväinen, että tämä oli mun tavoite, että mä pääsen varavaltuutetuksi. Ja vielä 5 ensimmäistä varavaltuutettua pääsee kokoomuksen valtuustoryhmän jäseneksi. Ja pääsin, olin 4. varavaltuutettu, niin on sitten tämän valtuustoryhmän jäsen. Eli pääsen päättämään asioista, mitä tullaan sitten päättämään valtuustossa. Niin olen hyvin tyytyväinen. En tekisi mitään toisin. Markus, onnittelut valituksi tulemisesta. Kiitos. Missä onnistuit omasta mielestä kampanjan aikana? No kaiketa, kun mä en kampanjoinut yhtään mitenkään. Eikö se ole aika hyvin? Että jos mä olisin kampanjoinut, niin mä olisin varmaan ollut ääniharava tai jotain tämmöistä. Tämä on oikein hyvä. Oikein hyvä. Onneksi olkoon vielä. Kiitos. Mikäs oli Teijalla ja Markuksella mieleenpainuvia hetki oman kampanjani aikana? Mitäs Teija? No siis mä oon tehnyt mun kampanjan pääasiassa vaan somessa. Ja en mä tiedä, onko siinä nyt niinku mieleenpainuvia hetkiä. Mutta ehkä varmaan mieleenpainuvinta on ollut se, että mä sitten kuitenkin tilasin esitteitä, mutta ne ei ikinä saapunut. Ja mä ehdin jo sitten olla työmatkalla, kun ne saapuu, että niidenkin kanssa meni ja niin ja näin, niin ehkä se jäi nyt mieleen, että sosiaalisen medialla on ihan hyvä kampanjoida. Kyllä. Markus, sä et ilmeisesti kampanjoinut suuremmin, mutta jäikö jotain erityisesti mieleen tuossa? No ei kyllä jäänyt. Yhdyn tuohon Teijaan siinä samassa asiassa, että ei jäänyt mitään mieleenpainuvaa, että se oli yhtä samaa. Oikein hyvä. Tosi hyvä kampanja, että se meni siinä. Se meni just niin kuin pitikin. Käytiin siinä teltoilla Porissa ja... Kyllä. Perussuomalaisten kampanjan mieleenpainuvi hetki lienee kaikille selvä, kun Riikka Purra intoutui tanssahtelemaan riehakkaasti vaaliteltoilla. Videon perusteella Purraa tuskin tullaan näkemään Tanssii tähtien kanssa -ohjelmassa, tai ainakaan sen finaalissa. Tero, huokuuko Purran tanssiesityksestä päihteettömyys vai miksi Purraa ei vaadittu huumetesteihin Marinin tapaan? Niin, no mun mielestä niin tämä paljon porua nyt tyhjästä. Tähän oli mun mielestä ihan niin selvät, että ei se Purran tanssi niin jättänyt mulle ainakaan niin mitään arvailujen varaa. Ja niiden niin huumetestienkin tekeminen ihan yhtä turhaa kuin Woodstockissa kesäfestarilla 69. En näe syytä. Paitsi kyllä sitä vaadittiin sosiaalisessa mediassa huumetestejä, että kyllä mä ainakin näin paljon keskusteluja, että tätä edellytettiin. Aivan, joo. No ne on mennyt multa ohi mutta hyvä, että sieltä paneelista löytyy. Se on varmaan joku kuumereitten some ollut, jossa näitä on kirjoituksia. Niin. Elämme tosiaan kunta- ja aluevaalien aikaa ja toissapäivänä äänestettiin ja herkulliselta draamalta ei vältytty. Oulussa kunnallisvaalien voittajasta käytiin tiukka kamppailu, jossa kokoomus vei tikkarin keskustan suusta. Lopulta eroa kokoomuksen ja keskustan välillä ei ollutko se 50 ääntä? No itse asiassa on 300, koska meillä oli vaaliliitto, niin se on 300 ääntä. No ennakkoäänten perusteella se peli vaikutti hirveän selvältä keskustalla. Ja keskustalla oli se reipas johto ja se kantoi kuitenkin aika pitkälle sinne yöhön asti, niin mä voin kuvitella, että miten siellä keskustan vaalivalvojaisissa on oikein oltu innossaan ja ehkäpä siellä on ehditty jo tuulettaa voittoa. Että olisi kyllä mahtava nähdä, että miten siellä keskustan valvojaisissa asiaa on käsitelty. Mutta ai niin, meillähän on
pätkä sieltä valvojaisista. Ja Oulun ammattikorkeakoulun opiskelijoista koostuva vaaliradio haastatteli Oulun keskustan puheenjohtaja Pirjo Pyörälää keskustan vaalivalvojaisissa sunnuntaina alkuillasta. Käydään vilkaisen se pätkä. No, kuntavaaleissa menee Oulun osalta myöskin hyvin, niin uskallatte ylistautua tuplavaalivoitteeksi? Kyllä mä uskon, että se säilyy ja varsinkin kun meillä on yksi lisäpaikka tulossa ja siinä on sen verran kaulaa, niin kyllä mä uskon, että siinä ollaan ja hyvin tässä meni. Miten iltasta jatkuu, miten sitä tuplavaalivoittoa lähdetään juhlistamaan vielä sen jälkeen? No varmaan tästä osa jatkolle menee, mutta itse lähden kyllä kotiin nukkumaan. Toivottavasti sai Pyörällä nukuttua ja jatkoille lähteneet lievennettyä pettymystä. Tero, miten sä luulet, että keskustan vaalivalvojaiset jatku tästä? Niin, no sillähän tässä ei mitään niinku uutta tietoa tullut, kepuhan pettää aina, nyt se vaan tapahtui jo tässä vaiheessa, mutta no joo, kyllä varmasti on lähdetty hakemaan palsamia haavoihin kenties jossakin semmoisesta maalaisromantiikkaa uhkuvasta Grovista ja veikkaanpa, että ehkä siinä muutamat ehdokkaat ovat sitten vetäneet semmoiset niin sanotut sievät lintilät. Juuri näin. Markus, kuinka pahalta tuntuu tämä oululaisten puoluetoperoiden raju kohtalo? Eihän mä ole edes ottanut yhtään selvää, että paljonko ne Oulussa on, sanoo ihan suoraan, kun kiinnostaa paljonko tuo oman kylän. No, että en minä oikein tiedäkö, se on vähän, että samanlaista politiikkaahan ne leipoo, oli sillä kukaan hyvänsä tuulimyllyjä joka mäkkeen vaan tulee ja puolueet vaihtuu ja ei tuulimyllyjä tulee lisää ja terveyskeskuksia vähennettä ja niin poispäin. Mutta en olisi kyllä oikeastaan parempaa vastausta kunnanvaltuutetulta olisi osannut odottaakaan kuin sen, että ei voisi vähempää kiinnostaa. Ei kyllä, äläpä höpötä, kyllä se muuten kiinnostaa, mutta kun ei sillä ole oikeastaan tällä Oululla niin silleen merkitystä, että meikäläisen pitäisi oikeastaan olla tämän maan diktaattori, niin nämä asiat rupiaisi pyörimään. Niin. Alkaisi hommat hoitumaan, kyllä. Kyllä. Joka tapauksessa valtakunnalliseltakaan draamalta ei vältytty, sillä SDP rymisteli molempien vaalien voittoon jättäen toiseksi pahimman kilpakumppaninsa kokoomuksen. Perussuomalaiset jäi 6. ja hävisi niin ikään, vieläpä kunnon mahalaskulla. Riikka Purra otti tiedon vastaan lausumalla Ylelle, että oppositiopuolueet purjehtivat vaalivoittoon vilunkipelillä. Tästä Purran retoriikasta tulee ihan mieleen eräs maailman mahtimies, joka tunnetaan myös tuuheasta tukastaan ja golfista. Ja jos kehityssuunta perussuomalaisissa on tämä, on todella jännää nähdä, mitä tulee seuraavaksi. Mutta Tero, voisiko persut alkaa vallottaa kunnantaloja ja hyvinvointialueiden valtuustoja ympäri maa? Niin sillä amerikkalaisen malliin. Niin, no ainakaan niin perussuomalaisten tämänhetkisellä kannatuksella ei kyllä niin valloiteta edes Lestijärven kunnantaloa. Niin, ja ehkä niin perussuomalaisilla muutenkin nyt oli haasteita saada sitten kenties äänestäjän jälkeelle ehdokkaita mukaan. Et musta tuntuu sitten, että se Lestijärven kunnantalonkin valtaaminen niin muistuttaisi oikeastaan yhtä paljon valtausta kuin tuo Riikka Purran tanssi muistutti tanssimista. Tosiaan, kunnallisvaaleissa ehdokasmäärät on ollut yleisesti laskussa. Valtakunnallisesti eniten prosentuaalista laskua on ollut perussuomalaisilla ja vähiten sitten kokoomuksella. Eniten ehdokkaita vaaleissa oli keskustalla, kokoomuksella ja demareilla. Teija, selittyykö perussuomalaisten ehdokasmäärän lasku valtakunnan politiikalla? Mä luulen, että se selittyy sillä, että kun nyt perussuomalaiset on ollut hallituksessa, niin perussuomalaisten on tietenkin, heidän on pitänyt ottaa vastuuta näistä niin kuin talousasioista aika merkittävästi, että se ei enää pysty se dialogi olemaan pelkästään sen maahanmuuton ympärillä. Tai voi se olla, mutta se välttämättä ei äänestäjille enää niin kuin toimi. Joten mä luulen, että se voi olla, että tavallaan semmoinen suurin intohimo on vähän laatunut siitä, että kun on ymmärretty, että nyt pitää tarttua tosiaan siihen haarukkaan ja veitseen alkaa niin kuin leikkaamaan. Kyllä. Mutta jos valtakunnan ja hallituksen politiikalla on vaikutusta perussuomalaisten ehdokasmäärään, niin miten kokoomuksella riittää sitten ehdokkaita?
No kokoomus on aina ollut tämmöinen vastuunkantaja, että meillä ei ole ollut vaikeuksia tehdä vaikeitakaan päätöksiä. Eli nämä hallituksen tekemät päätökset ei ole mitään uutta kokoomuksen ei. kannattajille. Kyllä, käytännössä siis se, että niin kuin yleisesti kokoomuslaiset ajattelevat, että talous on saatava kuntoon. Ja joskus ne vaatii semmoisia niin kuin toimenpiteitä, jotka ei ole kaikille mukavia. Ja nythän niitä on jouduttu tekemään. Monet pienituloiset on kärsinyt näistä asumistuen leikkauksista ja muista, että nehän on tosi vaikeita päätöksiä, mitä on tehty. Niin mä luulen, että kokoomuslaiset on niin kuin tavallaan valmiita kantamaan sen vastuun, että kyllähän sitä tulee sitä minullekin, vaikka minä olen tämmöinen aivan sivutyyppi täällä politiikassa, niin tulee sitä paskaa niskaa sosiaalisessa mediassa, mutta ei muuta kuin reippaasti vaan ottamaan vastaan sitä, että kun pystyy perustelemaan asioita, niin ehkä sillä voi lisätä sitä ymmärrystä, että miksi näitä asioita tehdään. Kyllä, kiitos. Saatimme iloisiakin ehdokasdataa uutisia. Nimittäin näissä vaaleissa kussakin puolueessa oli enemmän eholla naisia kuin koskaan aiemmin. Kuntaliiton mukaan naiset käyttävät, mutta myös arvostavat kuntapalveluita miehiä enemmän. Markus, voiko naisten määrän lisääntyminen päättäjinä näkyä tulevaisuudessa päätöksenteossa? Toivottavasti ei. Saako sanoa? Anna tulla vaan. Saa sanoa. Aika perkele, kun hämmentää, niin mitenhän tuossa käynee sitten? Niin? Jaa, mitäs teidän on mieltä? No, tilastojen mukaan yritykset, joissa naiset on niin kuin vetämässä niitä, niin niiden talous on paremmalla tolalla ja tilastollisesti naisten johtamat asiat niin kuin toimii erittäin hyvin. Että jos ajatellaan tätä sitten kuntapolitiikassa, niin me voidaan nähdä semmoisia empaattisia ratkaisuja, jotka on myös taloudellisia, että kyllä. Osataan miettiä niitä vaikutuksia, niin miehillä voi olla ehkä vaikea hahmottaa useita asioita kerrallaan. Niin. Kyllä, mitä onko Markuksella vielä? Eikä kun ei se tuolla maaseudulla silleen tuolla kentällä niin sanotusti, ei se aina ole niin yksinkertaista nuo asiat, että kyllä ne monessa asiassa niin akkaan kanssa on saanut tapella perkele, kun ne ei näe noita asioita välttämättä niin kuin ne on tuolla ruohonjuuritasolla. Miten Tero kokee asiaa? Onko naisten määrän lisääntyminen päättäjinä, niin onko sillä vaikutusta politiikkaan, jota Suomessa tehdään? No toivottavasti kyllä. Mä uskon, että sillä on positiivisia suuntaan. Kyllähän tässä niinku, ukot on saaneet vuosikymmeniä jo niinku mellaista. En mä nyt tiedä sillä tavalla, että onko tää meillä ei ole sote-kunnossa eikä meillä ole oikein mikään muukaan sitten tällä näkymin. Niin ehkä tämä nyt on sitten se kaivattu muutos. Totta kai sitä toivotaan, että ne hyviä päätöksiä sitten tekee. En mä nyt silleen ootakaan, niin kuin nämä oppositiopuolueet esimerkiksi Persusta tuolla valtakunnan tasolla odottavat, että ne oikein munnais, että me sitten päätetään, että en mäkään nyt oota, että akaat munnais oikein. Niin. Ja toivon, että ne osaa sitten tehdä, että niillä piisaisi se järki. Kyllä se varmasti piisaa. Niin naisethan on korkeammin koulutettuja myös, että sillä ei ole mitään kyllähän se on hyvä, että on semmoista elämänkokemusta, mutta tärkeintähän siellä onkin kuunnella, että eihän se politiikka voi olla niin, että joku menee sinne ja sanelee asiat, että näin tämä on. Kyllä. Mennään seuraavaan asiaan. Nimittäin Terva TV kysyi politiikan tutkija Hanna Vassilta ja politiikan toimittaja Robert Sundmanilta, että mikä eläin kuvaa suomalaista poliitikkoa. Heidän mukaansa suomalainen poliitikko on vikkelä ja nopealiikkeinen lumikko, tai suomalainen työhevonen, joka jaksaa raataa ilman välitöntä mainetta ja kunniaa. Mites Markus ja Teija koette, kuvaako nämä eläimet teitä? Tämä on varmaan se työhevonen. Ei kuvaa. Ei. Kyllä Teija julistautuu työhevoseksi. Ja onko Markuksella mielessä joku eläin, joka sitten kuvaisi paremmin? No ei, kun just yritän hunteerata, en ole eläimiä sekkaan. Oikein tiedä Yksi sanoi kerran, yksi lehtinainen kirjoitti minusta 2 sivua ja haukkuu alimpaa helvettiin vuonna 19. Sanoi, että miten se oli poliitikko ikävintä lajia, että mä yritän hääly sinne tänne yrittäessäni miellyttää kaikki. Mun ikää yrittänyt saatana miellyttää ketään, niin en mä ainakaan löyä, en ainakaan vikkelä orava, vaan mikä se oli, vaan mä mikään työruunakkaan ole. Töitä on kyllä tehnyt ikäni, että siinä ei ole mitään. Jo toista kertaa tuntemattomana pysyttelevä tuotantoyhtiö on toimittanut meille katsottavaksi
videon tämmöisten poliittisten ääripäiden Petrin ja Marjan rakkaustarinasta. Käymäpä katsomassa, mitä heille tällä kertaa kuuluu. Niin, vaikka se Petri on semmonen juntti, niin joku siinä silti viehättää. No niinpä, se on kohta tulossa tänne kahville käymään. Niinpä, jep. No, jutellaan taas. Moikka! Moi! Morjesta pöytään. Kiva, kun haluaisit nähdä taas. No joo, olihan meillä viimeksi ihan mukavaa. Miksi sä sen sulit? No p***tti toi kirkuminen. Vihaatko lapsia? En, mutta Suomi ei ole kovin kaksinen paikka kasvaa lapselle. Mistä sä oot oikein saanut sellaista päähäs, että Suomessa olisi lapsen huono kasvaa? No koulussa kasvatetaan lapsista vihervassareita ja tytöistä koitetaan tehdä poikia ja pojista tyttöjä. Nyt on aika paksua puhetta. Ja sen lisäksi, että omat lapset pilataan, niin sit kutsutaan vielä koko maailma syömään tänne mun verorahoilla. Mistä sä tollaista oot keksinyt? Onneksi nykyään hallituksessa tajutaan se, että koulussa ei tarvi jakaa lapsille kamasutraa. Sä varmaan viittaat siihen Respektiä-kirjaan, joka on jo 6 vuotta sitten jaettu kouluille osana Lukuklaani-hanketta. Kumma, että näin vaaliajalla alkaa öyhytys siitäkin aiheesta. Ja sitä paitsi kyllä ne nuoret seksistä puhuu, vaikka niille ei seksuaalikasvatusta antaiskaan. Parempi muutenkin, että ne ottaa oppinsa tosta eikä mistään pornosta. Oot varmaan itse jo niin erkaantunut omasta nuoruudesta, että et enää muista millaista se aika oli. Se aika oli, se aika oli, se aika oli, se aika oli. Ei pervoilua! Ei pervoilua. Kuulostaa jotenkin etäisesti tutulta, mutta sehän taisi olla perussuomalaisten vaaliohjelmassa. Tämä on tietenkin herättänyt kohua tämä ei-pervoilua tai pervoilulle seis, miten se onkaan muotoiltu. Ja ehkä se on sitten ollut se kohun perussuomalaisten tavoite. Mutta Tero, onko pervoilu seis huudahus, jonka persu päästää, kun ei enää mitään muuta keksi, vai onko tuommoinen kouluissa tapahtuva pervoilu niin perussuomalaisille joku todellinen huoli? Niin, kyllä perussuomalaisten kannattaisi ehkä olla huolissaan puolueen sisällä tapahtuvasta pervoilusta. Enkä tietenkään viittaa tässä muun muassa perussuomalaisten ehdokkaaseen, joka ehdotti ei-todenperäisen animoidun, hyvin arveluttavan pornograafisen sisällön sallimista. Teija, onko suomalaisissa kouluissa pervoilua? No, minähän nyt en ole suomalaisen kouluasiantuntija, että ei ole alakoulutusta ja en pysty hyvin tarkkaan sitä sanomaan, mutta käsittääkseni ei juurikaan ole, mutta en mä tietenkään ajattele niin, että pitäisi sallia kaikenlaista, että kyllä mä nyt sen verran konservatiivinen olen, että kuitenkin pitäisi pysyä siinä opetussuunnitelmassa. No jos me verrataan tätä suomalaisessa koulumaailmassa tapahtunutta seksuaalissävytteistä pervoilua kouluampumisten määrään, niin taitaa tulla suunnilleen tasapeli. Markus, miksi mikään puolue ei ole vaatinut tuli- ja teräaseita pois koulusta, jos pervoiluakin vaaditaan sieltä pois? Niin pitäisi vaatia pois tuli- ja teräaseet, jos kerran yleensäkin. Mutta mitä nää sillä pervoilulla te tarkoitat siinä? Niin, sitä minäkin tässä koitan selvittää, että mitähän sillä tarkoitat? Siitä on 50 vuotta, kun mä sanoin rehtorille koulussa, että suksi vittu, tai olisi pitänyt sanoa, että nyt mä lähden, niin sen alan mennä, niin että minä en tiedä mitä sillä pervoilla, vaan mun lapsuudessa oli se oli ihan paljon jotenkin minun mielestä, tämä on itse tehty aivan helvettiin, tämäkin on kaiken maailman pervoilut ja no se on suhteellista. Silloin oli pornolehtejä ja pornoelokuvia, niitä katsoi yleensä koko perhe, mutta ei sitä, no mitä? Ei se ollut millään lailla. Meidän perheessä kyllä. Aha, sä oot sen verran vähän nuorempi. Niin, ei se ketään tehnyt pervoksi tai mitään tämmöistä, mutta taas toisaalta, että jos tämmöisessä asussa olisi ollut
ajatella, että minä silloin niistä olisi joutunut hoitoon. Että se on vähän niin kuin, että se vaan vaihtelee. Nyt on joskus tuolla netittäin, ainakin johonkin aikaan, niin akaat siellä oli semmoisissa housuissa, että pitää perse aukasta, että näkee housut. Tämmöisissä, siellähän ne itseään näytteli. Nyt tässä, ja vieläkin löytyy, kun rupeaa sellaa sieltä, niin toisaalta on kielletty pornolehet, Jallutsutun, Kalletsum, tai mä en tiedä, onko niitä kielletty, ne on mennyt nurin, niin se on vähän niin kuin vaihtelee aina tämä milloin mihinkin päin. Niin. Kyllä mun mielestä meidän pitäisi olla huolissaan enemmänkin siitä, että mä oon paljon kuullut, mä en tiedä, onko se nykyaikana enää ongelma, että myös niin kuin opettajat käyttäytyy sopimattomasti oppilaita kohtaan. Että kyllä ainakin silloin, kun mä oon ollut nuori, niin tämmöistä tapahtuu paljonkin. Että enemmän mä olisin huolissaan siitä, että kaikilla on turvallista siellä koulussa. Koulun pitää olla turvallinen paikka kaikille. Ja varsinkin Ehkä me päästään siihen lopputulokseen tässä keskustelussa, että me ei saatu selvitettyä, mitä se pervoilu siellä kouluissa mahdollisesti sitten on, mutta me toivotaan kaikille koululaisille turvallisia oloja kouluun, eikö vaan? Joo. No, koulutus on ollut iso teema näissä kuntavaaleissa ja Kuntaliitto julistaa verkkosivuilla, että suomalaisissa kunnissa tehdään maailman parasta koulutusta. Politiikan tutkija Hanna Vastaas kommentoi Terva TV:lle, että me hellitään kyllä ajatusta Suomesta niin korkeakoulutuksen ja osaamisen maana, mutta näin ei ole itse asiassa pitkään aikaan ollut. Tutkijan näkemyksen lisäksi myös PISA-tutkimukset on laskeneet tässä jo aikansa ja suomalaisen koulutuksen keskeisin kehitys taitaa liittyä lähinnä niiden koulujen lakkauttamisiin. Teija. 20 vuotta sitten voitiin vielä julistaa suomalaista koulutusta maailman parhaaksi, mutta miksi sitä tehdään vieläkin? No kyllähän me siellä ihan hyvin pärjätään, vaikka meidän sijoitus on niin kuin laskenut siellä. Mutta ongelmana itse näen sitä, että tietenkin meillä on resurssiongelmaa. Itse en pitänyt järkevänä sitä integraatiota, kun meillä yhdistettiin, niin että meillä ei ole enää erityisryhmiä, että kaikki on samassa ja sitten on tämmöistä niin kuin erityisopetusta ja se voi häiritä sitten myös niitä hyvin pärjääviä, että tavallaan meidän pitää tasapainottaa kaikki, että ne, jotka on erinomaisesti pärjääviä, niin he ei tavallaan pääse käyttämään kaikkia ominaisuuksia. Taas sitten myös ne huonosti pärjäävät, niin he ei saa tavallaan tarpeeksi sitten taas sitä tukea siihen omaan oppimiseen. Että meidän pitäisi ehkä miettiä, että pitäisikö meidän palata siihen, mikä oli silloin hyvin ennen kuin oli tämä integraatio. Mitä mieltä Markus? Mikä meillä on koulumaailmassa nyt sitten mennyt pieleen, kun PISA-tutkimusten tulokset laskee? Mitä se tarkoittaa se PISA-tutkimus? Verrataan kansainvälisesti opiskelijoiden osaamista. Eikä kun mietityt, että se on vähän koko koulujärjestelmä, että siinä työllistetään niitä kouluttajia ja opettajia. Kun se on vähän sama kuin tuolla työttömänä, kun oli aikana, niin mäkin sanoin siellä yhdellä nyt mä puhun taas aivan muuta, vaan mä sanoin sille yhdelle työllisyysnaiselle, mikähän se oli, että työtö on hyvä työllistäjä, ei työnantaja, vaan että yksi työtön työllistää 5 virkamiestä. Niin se on, että näinhän se on. Se on vähän tämä koulutuskin sama, kun eihän tekoälyhän se jo porisee tuolla netissäkin ja tekoäly laulaa, komiota kappaleita pystyy. Eihän tässä kohta tarvita suomalaisia, on kohta niin kuin Kiinassa, ne on 50-vuotiaana eläkkeellä ja yksi homma on kortinpellu. Eihän tässä tarvita kuin kortinpelluuseen suomalaisia. Alkaa se sama, minkä alan työttömäksi niitä koulutetaan siellä. Ja kyllä niin jos vertaillaan tavallaan myös sitä, että mitä me oikeasti tarvitaan Suomessa, niin meillähän on myös pulaa ihan niistä tavallista tekijöistä, että vaikka itse on korkeasti koulutettu, niin voi kyseenalaistaa sitä, että tarviiko meidän kilpailla siinä, että meillä pitää olla tosi paljon korkeasti koulutettuja ihmisiä, jos meillä puuttuu ihmisiä, jotka hitsaa ja tekee metallitöitä ja hoitaa lapsia ja hoitaa ikäihmisiä, että siihen ei välttämättä tarvita sitä yliopistotutkintoa. Niin voidaan miettiä, että osalla ihmisistä ne taidot on enemmän sitä tekemistä kuin sitä, että ollaan kirjaviisaita. Ja ehkä tosiaan me pitäisi miettiä, että mitä me oikeasti kansana tarvitaan. Elämä voi olla todella hyvää, että sä teet sen työpäivän 8 tuntia, ja sit sä oot vapaa siitä, sun ei tarvitse kantaa niitä huolia ja murheita, mitä monesti joutuu semmoisissa vastuullisissa asiantuntijatöissä tehdä. Ja sit sä voit käyttää se ajaa harrastuksiin tai perheeseen tai muuhun, ja sit sä vaan seuraavana päivänä menet uudestaan töihin. Niin voi miettiä, että tarvitaanko me onnelliseen elämään sitä, että meidän täytyy kaikkien olla niin kuin maistereita. No Tero, jos me edelleen julistetaan suomalaista koulutusta maailman parhaaksi, niin
Voidaanko me tällä samalla laskentalogiikalla olla onnellisin kansa seuraavat 20 vuotta? Kävi tutkimuksissa miten vain? Niin, no niitä tutkimuksia ei tarvitse sitten tehdä, jos me vaan päätetään, että me ollaan seuraavat 20 vuotta onnellinen kanssa. No mehän ollaan. Ja mehän ollaan, joo, kyllä minulla on hyvin onnellinen ja autuas olo joka päivä. Kiitos teidän, niin tällä hetkellä myös. Kyllä. Vaalien puheenjohtajatenteissä keskusteltiin myös koulutuksesta ja puheenjohtajilta kysyttiin esimerkiksi, että moneltako koulupäivä saa alkaa ja pitääkö peruskouluissa lisätä kasvisruokaa. Käytiinkö vaaleissa koulutuksen suhteen keskustelua oikeista asioista? Aloittaako Teija? No minun mielestä ei. Että tavallaan vaikka kun kysymykset täytti noita vaalikoneita, niin ne kysymyksethän oli oikeasti aivan naurettavia. Niillä haluttiin vaan niitä ääripäitä ja ehkä jotakin semmoisia hyviä klikkiotsikoita. Että ehkä mä olisin enemmän kysynyt niistä niin kuin opetuksellisista asioista ja semmoista niin kuin oikeasti rakenteellisista asioista, jotka vaikuttaa sitten siihen kokonaisuuteen. Konkretiaa vaalikoneisiin. Niin ja sitten semmoisia oikeasti, mistä päätetään niissä niin kuin valtuustoissa. Kyllä. Markus, miten sä koet, keskusteltiinko näissä vaaleissa esimerkiksi koulutuksen suhteen oikeista asioista? Ei varmaankaan keskusteltu, ei minustakaan kyllä Täytitkö vaalikoneita? En yhtään. Yritin yhtä, vaan siinä olisi pitänyt kirjautua ulos ja sisään ja jos mihin mä, että paskanmarjat mä rupian mitään. No hyvin meni silti. Minä olen huomannut noissa vaaleissa, niin ei sillä ole oikein mitään merkitystä välttämättä. Nytkin meillä nousi semmoinen, mikä ei ole mun käsittääkseni ikään ollut politiikassa, maatalon emäntä, varmasti oikein hyvä tyyppi, niin se oli ääniharava. Aikanaan mäkin kun sain, siinä silloin 19, niin mitä mä sain 3989 vaikka metia vettä, että 4002 ääntä, niin enkä mä saanut minkään muun takia kuin tämä ulkoisen hapituksen. Ja mä silloin puhunut kuin paskaa, saatana. Mikä se oli se alkuperäinen kysymys, niin ei nytkään niin putosi semmosia yksikin kaveri, joka on ollut 80-luvun alusta. Se viimeksikin putosi viime vaaleissa 4 vuotta sitten, vaan se nousi kumminkin hallitukseen asti, niin nyt se taas putosi ja tietenkin nousee, kun sieltä joku muuttaa pois ja häipyy, niin että monestikin niin ei ne sen mukaan äänestä, varsinkin jos hirveästi puhuu järkiä ja järkeviä asioita hyvin monimutkaisesti, niin paskasta äänestä kukkaan tässä. No niin, hyvä, mennään eteenpäin. Mennään. Ja koulutuksen suhteen Oulussakin osaat. Nimittäin Kaleva uutisoi, että oululaisista kouluista lakkautusuhan alla saattaa olla jopa joka 4. Lapsien määrän odotetaan vähenevän edelleen kaupungissa tulevalla vuosikymmenellä ja se johtaa kaupungin mukaan tarpeeseen lakkauttaa kouluja. Kalevan mukaan jopa 200-300 oppilaan koulut saattaa olla lakkautusuhan alla. Teija, onko valtavissa koululaitoksissa mitään puolustamisen arvosta? Pienissä kouluissa on tietenkin oppilailla turvallisempaa. Lähikoulussa on se hyöty, että siinä on turvallinen koulutie ja lapsilla on mukavempaa. Mutta sitten tietenkin, jos meillä on tilanne, että meillä ei ole oppilaita tarpeeksi, niin sittenhän meidän täytyy miettiä, että miten nämä asiat järjestetään niin, että lapsilla on hyvä, turvallinen koulureitti ja sitten, että on oppilaita. Kyllähän meillä fakta on, että meillä lasten määrä laskee ja varmaan jollakin tasolla joudutaan palveluverkkoa miettimään, mutta mähän olen itse ollut puolustanut näitä kouluja niinkin paljon, että mut on kerran erotettu jo ryhmästäkin sen takia, että minä ajattelen, että tiedolla pitää johtaa, että katsotaan mitä tietoa meillä on käytettävissä. Meillähän on nyt palveluverkkosuunnitelma vuodelta 2022. Meillä ei ole uutta tietoa, niin me ei voida niin kuin tavallaan vielä, minä en ainakaan voi sanoa, että miten minä tulisin asiasta äänestämään tai päättämään, koska mulla ei ole sitä tietoa. Paneelissa muilta mielipiteitä, onko näissä isoissa kouluissa, onko niistä mitään muuta hyötyä kuin taloudellisia hyötyjä? No ei niistä ole, vaan haluaisiko Markus vastata Joo, ei sanomaan? Viittasit niin hienosti. Ei, mä viittasin niin hienosti, että niin ei minusta kyllä se, meillä päinkinhän noista käytiin paljon keskusteluja, kyllä mä olin sitä puoltamassa kyläkouluja ja on edelleen pikkukouluja, kun se on justi, että siellä isossa koulussahan siellä voi tulla jengejä ja siellä voi joku koulukiusattu saada välitunneilla turpaa eikä sitä välitä, eikä kukaan huomaa. Eikä ja yleensä, että miksi niitä, kun samaan aikaan kohotetaan työllistämisestä, no se eikö pikkukouluihin opettajia töihin ja linja-autoko kuskaa, niin linja-auto urakoittia saa töitä ja kaikki saa tuunia, keittäjät siellä keittelöä. Kyllä ne
minun mielestä nuo aina vaan pienemmät koulut pitäisi säilyttää. Ja Kyllä. Kenen ja miksi sitä, että tuntuu, että aina pitäisi lisää säästää ja tienata joka paikassa, niin mihin ne piffaa sitä rahaa? Eli pienet koulut säästetään Terva TV-panelistien mukaan, mutta joissakin kaupungeissa on tullut ajankohtaiseksi myös pormestarikisa. Mitäs meidän Terva TV:n paneeli on pormestarimallista mieltä? Joo, mä täytyy myöntää, että pormestari niinku kuulostaa, niinku, onhan se hienomman kuulon niinku kunnanjohtaja tai mikä tahansa muu tämmöinen niinku kalskahtava titteli, mutta se kuulostaa enemmän sarjakuvahenkilöltä. Ankalinnassa on pormestari, Ryhmähaussa on pormestari, Kalerva Kummola oli pormestari, se ei ole herran aika sarjakuvahahmo, vaikka muistuttaakin joskus sitä, mutta niin, en mä tiedä, sillä onhan se hyvä, jos joku haluaa laittaa niinku naamansa peliin sillä niinku koko kunnan puolesta. Kertokaa viisaammat. Joo, ei mä oon melkein samaa mieltä. En mä ehkä kaupunginjohtaja olisi komiampi, en minä tiedä, mutta meillä oli aikanaan Revonlahden pitäjä, niin siellä välillä oli niinkin, että siellä ei valittu koko kunnan johtaja, siellä oli vain kunnan sihteeri niin 60-luvulla, että en mä tiedä tarviiko sitä koko pormestaria siinä. Niin miten teidän, muistanko mä oikein, että oliko näin, että kokoomus kannatti Ouluun pormestarimallia? Minä en ole kannattanut ainakaan, että en tiedä, jos on tämmöinen yleinen kokoomuslinja, mutta minä en ole siinä linjassa ollut mukana. Siinä on hyvät ja huonot puolet. Hyvät puolet on tietenkin se, että saadaan 4 vuoden työskentelyrauha. Niin sitten 4 vuotta voidaan tehdä sitä strategiaa. Mikä on se puolueen strategia? No sitten se huono puoli on se, että meillä on poukkoilevaa. Meillä 4 vuoden välein saattaa vaihtua niin kuin eri puolueille se päätöksenteko. Ja jos sitten yhtäkkiä on, niin kuin meillä olisi vaikka tilanne, että meillä on ensin kokoomuslainen, 4 vuoden putki ja sitten vaihtuu vaikka demarit, niin sitten me perutaan kaikki ne, mitä on tehty, ne strategiat muutetaan ja sitten muutetaan ihan toisenlainen ajattelumalla. Niin mä mietin, että onko tämä niinku kuntalaisten etu, että kunnanjohtaja tai kaupunginjohtaja on tämmöinen neutraali, hänellä ei ole poliittista taustaa, ainakaan ei pitäisi olla, että he pitäisi olla tämmöisiä neutraalia henkilöitä, jotka katsoo pitkällä tähtäimellä sitä strategiaa. Monessa kunnassa se on niinku ihan tämmöinen, se ei ole määräaikainen tehtävä, vaan ihan, että ihminen on niinku päätoimisesti siihen, että se henkilöityy sitten siihen henkilöön se kaupunki tai kunta, niin ehkä mä näen, että se voi olla niinku tämmöinen rauhallisempi ja tasaisempi vaihtoehto. Joo, kyllä. No, Ouluun pormestarimallia ei ole nyt ainakaan vielä tulossa, mutta esimerkiksi Tampereellahan tämä malli on jo vanha tuttu. Jääkiekkolegenda Kalervo Kummola joutuu siirtymään pormestarin paikalta, kun SDP Ilmari Nurminen rymistelee Tampereen pormestariksi. Puskaradiosta saadun tiedon mukaan Kummola on jo päässyt alkujärkytyksestä ja onnitteli Nurmista juhlavin sanoin, pidä poika pää ylhäällä. Terva TV on toki tehnyt muutakin kuin kuivakkaa jääkiekkohuumoria ja speden kikkakirjakomiikkaa. Nimittäin käytiin haastattelemassa politiikan tutkija Hanna Vassia ja politiikan toimittaja Robert Sundmania Helsingissä. Käymäpä vilkaisemassa. Sosiaalinen media vaalikampanjoinnissa alkaa olla kyllä välttämättömyys kaikille ehdokkaille. Se sosiaalinen media kampanjointi alustanahan ei kuitenkaan ole syrjäyttänyt perinteistä mediaa, että meillä edelleen tehdään kampanjointia kauppakeskuksissa ja toreilla ja jaetaan flyereita. Ja siitä seuraa se, että kun nämä 2 kampanjointimuotoa rinnakkain, niin vaalikampanjoinnin kulut on myöskin kasvaneet. Monelle poliitikolle on mahdollista tehdä täysin menestyksekäs ura, menestyksekkäät kampanjat ilman, että täytyy suostua yhteenkään journalistiseen haastatteluun. Sosiaalinen media on muuttanut tosi paljon sitä poliittista kulttuuria. Mutta että kyllä mä niin kuin nyt olen huomaavinani, että aika moni kansanedustaja saattaakin puhua siellä vähän sillä asenteella, että mikä toimisi TikTokissa. Tämä on hyvin monisäikeinen ilmiö ja monella tapaa varmasti rajoittaa kiinnostusta silloin, kun alkaa puntaroida, että olisiko ehdokkuus sellaista, mitä haluaisi tehdä ja minkä tyyppistä kampanjointia ja minne ryhmille ja järjestetäänkö avoimia webinaareja tai kuinka paljon ylipäänsä itsestään kertoo. Alue- ja kuntavaalien yhteydessä niin mehän on huomattu aika iso kato siinä, että halutaanko ylipäänsä lähteä vaaleissa ehdokkaaksi ja se voi tietysti palautua moneen eri tekijään, mutta yksi on semmoinen laajamittaisempi häirintä, jota ehdokkaat ja valitut edustajat kohtaavat
Ja silloin ensikertalaisten ehdokkaiden tai vähemmistöjä edustavien ehdokkaiden tai nuorten ehdokkaiden määrä saattaa entisestään laskea. Ja me nähdään tutkimuksista, että häirintähän ei kohdistu tasaisesti erilaisiin ehdokkaisiin, vaan ne on yleensä jollain tapaa marginaali kuuluvia, on sit kyse siitä niin kuin yksilötason ominaisuuksista tai taustasta tai siitä, että mitä puoluetta edustaa. Uudenlainen luokkajako on tietysti aika radikaali niin kuin tapa muotoilla asia, mutta on siis selvää, että kun mietitään tämän hallituksen politiikkaa ja näitä säästöjä, niin me puhutaan hyvin historiallisesta mittakaavasta. Ja on siis selvää, että kun tehdään näin isoja säästöjä sosiaaliturvaan, niin kyllähän se siis muuttaa sitä, millainen tämä rakenne on ja millainen meidän yhteiskunta on. Ja tietysti siinä on se riski, että kun sitä järjestelmää muutetaan toisesta päästä, niin ne ongelmat sitten löytyy toisesta päästä. Et nythän me jo nähdään se, että esimerkiksi Kelan maksaman toimeentulotuen määrä on kasvanut. Eli samaan aikaan kun säästetään leikkaamalla niin kuin tämmöisistä muista etuuksista, niin sittenhän ne kuitenkin löytyy sieltä toisesta päästä. No, on meillä niin kuin kehitys vahvasti siihen suuntaan, että sellainen laajamittainen hyvinvointivaltioprojekti on alkanut romuttua. Ja jos me katsotaan tutkimuksissa, niin kansalaisten luottamus siihen, että on hyvinvointia jatkossakin tarjolla tai että yhteiskunta kykenee keskeiset sosiaali- ja terveyspalvelut tarjoamaan, niin on alkanut laskea aika voimakkaasti, vaikka sitten toisaalta silloin, kun niitä palveluja käytetään tai tarvitaan, niin kokemukset saattaa olla suhteellisen myönteisiä, mutta nimenomaan se luottamus siihen yhteiskunnan kantokykyyn alkaa osittain rapautua ja tässä me nähdään myös vahvaa sosioekonomista eriytymistä. Politiikan tutkija Hanna Vassin mukaan Suomessa vaalihäirintä kohdistuu lähinnä marginaaliryhmiin. Häirinnällä on varmasti vaikutusta siihen, miten ja mitä ehdokkaat haluavat itsestään kertoa, mutta Teija, vaikuttaako vaalihäirintä Suomessa ihmisten halukkuuteen lähteä ehdolle? Aivan varmasti vaikuttaa. Ja itse asiassa se oli yksi syy, miksi mä jäin pois aikanaan nyt aikaisemmin politiikassa, kun mä oon nyt palaaja. Se oli yksi syy. Eli vaalihäirintä on vaikuttanut siihen, että sinä... Niin, tai se ei ole pelkästään vaali, kun se on jatkuvaa niin kuin vaalien välissäkin olevaa. Että se liittyy just siihen, että kun joku mielipide edustaa jotakin puoluetta, niin sitten voi tulla niitä uhkailuja. Markus, oletko sä kokenut vaalihäirintää? En ole. Mä en ole älynyt, jos joku on vaalihäirinyt. Mä en ole hoksannut. Mä niin vähän nettiä takaa. Kyllähän mä sitä vahtaa. Mutta ei täällä pikkukylillä sillä lailla. Ei siinä, en minä ole kyllä kokenut. Kunta- ja aluevaaleja on syytetty sekavaksi kokonaisuudeksi. Miten Tero, onko kunta- ja aluevaalit helposti ymmärrettävä kokonaisuus? Anteeksi, nyt en ymmärtänyt. Joo, no siis niin, ehkä onhan se vähän sellainen niin kuin ajaisi formulaa ja pelaisi sudokua samalla sillä, että hirveän määrä hitaita ohitettavia ja sitten lappuun tuli laitettua ihan sama mitä numeroita ja lopputulos on pettymys. Yhtä sekava kuin tämä mun selitys tähän sun hyvään kysymykseesi. Kiitos. Vaalien aikaan on uutisoitu mittavasti ehdokkaiden rikostaustoista. Kenellekään ei ole tullut varmaan yllätyksenä se, että eniten rikollisia vetävä puolue oli jälleen perussuomalaiset. Sen sijaan hieman yllättäen vakavimmat rikokset Oulussa löytyy SDP:n-ehdokkaalta. Nimittäin Tsakole Abdullan omatunnolta löytyy tuomiot muun muassa entisen puolisonsa pahoinpitelystä ja vainoamisesta. Puskaradiosta saatujen tietojen mukaan Oulun SDP hakeekin nyt sitten lähestymiskieltoa eksäänsä Tsakoleen. Markus, kuinka tarkasti ehdokkaiden taustat tulisi syynätä rötösten varalta? No se riippuu tietenkin. Eikö sulla ole tuomio? Älähän kuule ala. No mutta eikö ole? Oho, mikä pääsit tuomio? Ehokkaaksi. Tuomio on. Mulla on ollut kortti pois. Mitä sitten? Ei, mutta että pääsee ehokkaaksi, vaikka on tuomioita. Onko se oikein, Markus? Pitääkö päästä ehokkaaksi, vaikka on tuomio? Pitää. Eihän se, jos ihminen muuttuu. Meinaatko, että mä ajan vielä päissään? En minä voi tietää sitä. No miksi sinä tuommoisen sinä möläytät? Mistä sen tietää, mitä sulla on vai jos ei? Kato, kun jos se olisi ollut, että ei se eihän tämä ihmistä voi leimata. Sehän voi tehdä vankilassa parannuksen, vaikka se olisi murhaaja ja muuttua.
niin ei se minun mielestä saa. Kyllä. Minä ajattelen niin, että tavallaan ihmisellä pitää olla oikeus asettautua ehdolle, mutta kaikki tuomiot pitää kertoa, jotta se puolue voi itse ratkaista. Niin, avoimuus. Perussuomalaisten jämsäläinen kunta- ja aluevaaliehdokas Oula Lintula ehdotti ei-todellisuuspohjaisen, eli esimerkiksi animoidun lapsipornon sallimista. Korjatkaa toki, jos on väärässä, mutta eikö juuri perussuomalaiset vaatineet tämän pervoilun lopettamista? Tästähän puuttuu enää se, että vaikkapa ministeripaikalla istuisi joku arveluttavan taustan omaava puolirikollinen. Kiitoksia suuresti. Terva TV on journalistinen LAB-opintojen lopputyö ja se huipentuu tähän jaksoon. Suuret kiitokset etenkin panelisteille, vieraille ja suuret kiitokset Terva TVn tuotantoryhmälle, Oulun ammattikorkeakoululle. Ja vielä kerran kiitos Markus Kuotesaho, kiitos Teija Ruokamo, kiitos Tero Kemppainen vierailusta. Kiitos. Kiitos.